syyskylvöiset kasvit kaiken kaikkiaan on lisääntymässä. No nyt tänä vuonna on tietysti ollut vielä erityisen edullinen syksy syyskylvöisille kasveille, eli niin syysruista, syysvehnää kuin myöskin syysohraa viljakasveista on kylvössä tosi paljon. Nurmeen lisäksi ne on hyvä lisä meillä tavallaan siihen vihreään näkymään, joka nykyään talven aikaan täytyisi olla. Se on paitsi katsojalle mukava, ympäristölle mukava, mutta myöskin pelloille hyvä. Eli silloin mitä kauemman aikaa me saamme pidettyä vihreänä peltolohkot, niin sen parempi se meidän maataloudelle, meidän ympäristölle on. Mustialan viljelykierto on siten, että meillä on 60% pelloista nurmella. Joten meillä luontaisesti noin 60% on kasvipeitteistä alaa. Ja kasvipeitteisyyden lisääminen siitä 60% ylöspäin, niin siellä meillä on käytössä syysviljojen viljely. Me viljellään ruista ja vehnää, ruista leipäviljaksi ja syysvehnää lehmien ruokintaa. Sen lisäksi pyritään kokeilemaan uusia syysmuotoisia kasveja mustialan käyttöön. Meillä on nyt syysrypsiä ja syyshärkäpapua kokeilussa, jotta voitaisiin kasvipeitteisyyttä lisätä. Tässä meillä on vähän uutta kokeilua, eli tässä on härkäpapua ja sen talven kestävyydestä ei ole juurikaan mitään tietoa. Mutta aika hyvännäköinen lähtö sille on, että jos sillä talven kestävyyttä tulee, niin tällä voisi ainakin koko on kerinyt niin suureksi. Tässä vieressähän on sitä syysrypsiä, joka on aika hyvän näköinenkin tässä ja ehkä hivenen paikoitellen pientä, mutta on siinä isojakin yksilöitä. Tässä on jonkin verran tehty myös kokeiluja erilaisilla perustamistavoilla, eli tässä on kyntäen nurmesta lähdetty liikkeelle ja sitten osassa on jyrsimällä muokattu ja sitten on käytetty myöskin quickfiniä juolavehnän torjuntaan. Kylvö on tehty kyllä ihan ajoissa, mutta aika isoja kokoeroja rypsissä näkyy olevan, että nyt jos katsotaan tästä yksittäistä yksilöä ja nostaa se ylös, niin nähdään, että tässä on kokoa jonkin verran. Tässä voidaan laskea esimerkiksi 2, 3, 4, 6, 7, 8 lehti. Eli ollaan aika liki siinä, että tämän kokoiseksi rypsin olisi hyvä kerkki ehtiä muodostumaan. Tässä myöskin toinen, eli jos me tunnetaan 3-8, eli 8-8-8 sääntöä, niin tässä on 8 lehteä. Juuren paksuus tyveltä on 8 milliä. Mielestäni täyttyy sekin ja juuren syvyys on vähintään 8 senttiä. Tämän kokoisen yksilön pitäisi meidän olosuhteissa hyvin talvehtia. 13. lokakuuta ja täällähän on tämmöinen tosi vihreä pelto. Kasvusto on kyllä tosi mahtava. Tämä oli härkäpavulla. Härkäpapu saatiin aikaisin kylvöön ja saatiin aikaisin puitua. Kylvön yhteydessä kylvettiin aluskasviksi Englannin raiheinää ja se on nyt hyvinkin kasvamassa täällä, sitten pitää ravinteita tässä pitkin syksyä. Tässä keräjäkasvi on hyvin onnistunut, eli tässä keräjäkasvi täyttää hyvin tehtävänsä, eli kerää hyvin ravinteita, mitä mahdollisesti esimerkiksi härkäpapu, joka typensitoijana kasvina jättää myöskin ravinteita maaperään, niin tämä ihan selvästi on sen käyttänyt hyödykseen. Sen lisäksi tämä tuottaa heti biologista ja juurimassaa tonne, eli aktiivisuus maaperässä säilyy hyvänä pitkälle syksyyn. Niin kuin näkyy, tässä nyt on härkäpavun puinnista jo niin pitkä aika, että härkäpavusta ei juuri jälkeäkään näy, eli jonko muutama härkäpavun palko tuolta näkyy, mutta ei juuri mitään. Eli varmaan senkin hajoamisprosessi on lähtenyt kyllä jo liikkeelle. Tällä Englannin raiheinällä on varmasti vaikutusta ollut myös siihen, että se osittain hillitsee rikkakasvien kasvua, mutta täällä toki näkyy näitä oheiskasveja aika paljon. Osa pelloista siirretään kevätkyntöön silloin, kun se on mahdollista.
Eli jätetään aluskasvi kasvamaan ja sitten keväällä vasta muokataan. Yleensä silloin tehdään kevätkyntö tai sitten kevyempi muokkaus keväällä. Tänä syksynä me kynnetään tästä vaan semmoinen 2/3 ja jätetään tästä oikeasta reunasta tämä karkeampi osuus kevätkynnettäväksi. Siinä riittää hikevyyttä keväällä sen verran, että varmaankin kevätkynnen myötä se ei kuivu liikaa. Tavoitteena on päästä noin 80% kasvipeitteisyyteen.